Vielä ennen kuin päästetään puolueet puhumaan muutama sana vastauspuheenvuoroissaan aiheeseen liittyen, niin Villilohi ry:n puheenjohtaja Mika Suutari Jääskö, ole hyvä. Kiitos. Siinä on Suomen vesistökartta. Tämä on Suomi. Jos me ei huolehdita vesistöistämme, niin mitä tuossa on jäljellä? Kansalta viesti, tahto. Ja selkänoja, EU-vesipuitedirektiivi, pakottavaa oikeutta. Pakko toimia. Tämä mun lyhyt puheenvuoro piirtää vielä tähän meidän hallitusohjelmaehdotukseen viimeisen kuvan. Kalatalousviranomainen Lapin ely on lakiin perustuen hakenut muutosta Kemijoen ja Iijoen kalatalousvelvoitteeseen ja vaatii toimivaa vaellusyhteyttä. Asettaa toiminnallisuudelle kriteereitä. 90%. Pitää onnistua. Se vaatii vaelluskalojen luonnollisen lisääntymisen palauttamista. Hakemuksen taustalla on siis jo nyt olemassa oleva laki. Hakemus pantu vireille vuonna 2017 ja PA Savi käsittelee sitä edelleen. Valtio-omisteinen yhtiö kaikin keinoin vastustaa. On luvannut tehdä sitä loppuun saakka. 418 sivua ei ole mahdollista, ei onnistu. Marraskuussa vuosi sitten saman verran juhannuskesänä 22. päivä 6. Ei onnistu, 500 sivua. Tästä PSAVin hitaasta käsittelystä on kansalaisten keskuudessa tehty kantelu eduskunnan oikeusasiamiehelle. Viranomaisen resursseista on huolehdittava niin, että se kykenee viemään luonnon monimuotoisuuden kannalta välttämättömän muutosprosessin onnelliseen loppuun. Paikallinen kalatalousviranomainen on jättänyt hakematta kuitenkin muutosta kalatalousvelvoitteisiin monilla joilla, jossa kuitenkin olisi pitänyt jo lähteä liikkeelle, kuten Oulujoella, Kokemäenjoella, Vuoksella. Viranomaisen resursseista ja tulosohjauksesta on huolehdittava myös siten, että se kykenee aloittamaan ja läpiviemään luonnon monimuotoisuuden kannalta välttämättömät kalatalousvelvollisuudet, velvoitteet, muutokset siellä, missä ne olisi jo pitänyt aloittaa. Eli siis Kemijoella, Iijoella on aloitettu, hyvä, mutta kestää. Mutta eräillä paikoilla, jos olisi pitänyt aloittaa, ei ole aloitettu. Pitää aloittaa. Viranomaisen on hakiessaan ja aluehallintoviraston päättäessään noudatettava EU-vesipuitedirektiiviä. Se on tämän aihepiirin korkein juridinen auktoriteetti Euroopassa, pakottava oikeutta Suomessa. Ennakkomateriaalissa teillä oli myös komissaarilta kirje. Hän sanoi, korkein auktoriteetti. Ei ole kohtuullista myöskään se, että kansalaisyhteiskunnan harteilla on se, että viranomaisen päätöksiä voidaan muuttaa ja saada EU-vesipuitedirektiivin mukaiseksi, jos kansalaiset niitä, kansalaisjärjestöt niitä tuomioistuimelle saattelevat. Yhteiskunnallisen johtamisen ja omistajaohjauksen keinoin on varmistettava, että valtio-omisteiset yhtiöt suhtautuvat myönteisesti lain noudattamiseen ja biodiversiteetin turvaamiseen. Näiden yhtiöiden tehtävänä on tuottaa sähköä vallitsevissa juridisissa olosuhteissa, ei pyrkiä säätämään itsellensä sopivaa lakiympäristöä. Lopuksi vielä totean, niin kuin tässä on aikaisemminkin esille tullut, että sähkön tuotanto mahtavassa Kemijoessa voi jatkua, mutta lohi on saatava takaisin. Uumajan yliopisto tutki, että patojen ohittamisen aiheuttamat tuotantomenetykset ovat vain 0-3%. Oulun yliopiston tutkija 4% Merikosken tapauksessa. Tuotantomenetykset 4%. Ja kuitenkin ohivirtauksia, ohijuoksutustahan on jatkuvasti.
Lohi ja sähkö eivät siis mitenkään ole vaihtoehtoja toisilleen. Lohe on oltava edellytys sähkön tuotannolle. Ja tämä ehdotus, joka tähän nyt sitten piirtyy, on se tuotos, joka tästä päivästä näiden terveisten myötä myöskin paperille siirtyy. Esitys hallitusohjelmaa kirjattavaksi kohta 1. Vesilaki uudistettava vastaamaan EU-vesipuitedirektiivin vaatimuksia. Muutama selittävä sana siihen. Kohta 2. Kalatalousvelvoitteet ja viranomaiset resurssit. Varmistettava, että viedään loppuun. Aloitettava, missä ei ole aloitettu. Kohta 3. Valtio-omisteisten yhtiöiden myönteinen suhtautuminen. Yhteiskunnallisen johtamisen keinoin, omistajaohjauksen keinoin. Ja me ollaan kututtu kaikki puolueet tänne. Me halutaan tuoda parlamentaarinen yksituumaisuus Lohen ja biodiversiteetin puolesta. Kiitos.